Moi. Mun tekisi hirveästi mieli tehdä joku postaus, mutta mä unohdin sen johdon poriin, jolloin mä saan siirrettyä ne kuvat tänne koneelle, niin mä en voi tehdä. Ja mä olisin halunnut tehdä sen tällaisesta, kun mä olin eilen mummolassa, niin sitten löysin tällaisen mun mummun veljen kirjoittaman kirjan, kun Umpujen auetessa. Ja tää on tehty vuonna, tai kirjoitettu vuonna 1948. Ja tää on niin kun nuorille tällainen kirja, että miten kuuluisi elää ja kaikki niin kun ohjeita ja silleen. Niin sit tässä on sellainen yksi luku, joka on kelpo vaimo. Ja sitten siinä on ohjeita miten olla kelpo vaimo. Niin mä voisin nyt tästä kertoa vähän pari vinkkiä meille kaikille. Tälleen. Näin. Täällä oli aika hyviä ohjeita esimerkiksi. Kelpo vaimoksi tulee harjoitella pienestä pitäen. Hänen nuoruutensa täytyy olla siveellinen. Kenestä tahansa kainalossa kuljeksijasta ei tule kelpo vaimoa, koska he ovat menettäneet mahdollisuutensa turmelemalla itsensä. Tällainen. Sitten kelpo vaimon täytyy nähdä miehensä murhemieli sanomatta ja epäkohta miehen huomauttamatta. Joo. Ja kelpo tyttö suunnittelee jo varhain omaa kotia. Hän kerää sitä varten sieluunsa lämpöä kaikkialta, mistä vain sitä on saatavissa, hyvistä kirjoista, hyvien ihmisten seurasta, mutta erittäin sairaiden ja kärsivien luota. Eräästä neitosesta kerrotaan, että hän säästi jokaisesta kuukausipalkastaan ne rahat, jotka toiset käyttivät elokuviin ja tansseihin, ja osti niillä hopealusikoita. Vihdoin viimein hänellä oli niitä täysitusina. Mikä ihana esimerkki! Ja sitten, missäs olikaan se yksi hauska kohta? Kelpo vaimon täytyy pukeutua vaatimattomasti, mutta siististi, vetäytyä seurapiirissä viimeiseksi, vaikenemaan ja kuuntelemaan. Ja viimeisenä ohjeena, kelpo vaimoksi tuleva ei myöskään ole tyttölauman pinnalla, joka illan hämärtyessä astelee äänekkäästi meluten kujia pitkin kohti tanssilavaa. Hän on kätkeytyneenä puhtauden, häveliäisyyden ja kainouden koteloon. Näin on tosiaan kirjoitettu vuonna 1948. Tästä voimme kaikki ottaa sitten oppia, kuinka tulla hyväksi vaimoksi. Ei sitten muuta. Moi!